Hyvää päivää. Aurinkoista päivää tällä kertaa. Oikein plussaa mukavasti. Kuukauden tauon jälkeen. Mutta joo. Tässähän on tyhjäkäyntikiertäjä nyt semmoisen kuukauden päivät suurin piirtein. No, nyt mä laitoin tonne sen uuden ohjainrulla. No, sehän nosti ahtoja tietenkin entisestään. Ja täällä on tämmönen ongelma nyt. Eli tää mun hitsi-sauma on tätä pettänyt. Eli tää on ollut pettäneenä varmaan sen kuukauden verran, joo, mutta nyt se meni lopullisesti. Oltiin tuon Janiku 99 kanssa kalareissulla ja ei tosiaan tyhjäkäynti enää laskenut ollenkaan, niin no. Nyt se löytyi se syy kyllä, että minkä takia ne kierrokset toi niin korkeat. Eli se veti ilmaa koko ajan ylimääräistä täältä. Ja tietenkään tuo kaasuläppä tai tuo Eku ei tajunnut sitä, että se ei auttanut enää tuo kaasuläpä, kun se säätää sieltä sen, kun siellä on tuo tyhjäkäynnin säätömoottori on tuolla. Se ottaa tuolta sen ilman, niin tietenkään se ei pystynyt säätämään enää, kun sinne meni ylimääräistä ilmaa täältä koko ajan. Eli siinä on se syy, mikä tätä autoa on nyt vaivannut pitkän aikaa. No, mä tein kumminkin tän, olisin tehnyt uusiksi, niin eipä tuo nyt maailmaa kaada. Tää on aika... Siis tää on 2 millin peltiä, mutta tää on niinku... kauhean ohkaisen kuulosta, mä en ymmärrä. No joo, tää muutenkin oli tommonen kyhäilmä, kun mun piti muokata varmaan 10 kertaa, että mä sain ylipäätään mahtumaan tonne autoon. Niin sieltä tulee niinku smoottaus tulee tänne, että se on niinku että se virtaus menee paremmin tuonne suuntaan sitten. Sitähän mun piti kaventaa. Tämähän oli aluksi joku noin korkea ja siinä oli semmonen pyöristys tässä näin. Mut se ei sopinutkaan tonne, kun otti tuo tulipelti vastaan ja en mä sitä viittinyt alkaa moukaroimaan tuolta. Mun piti muutenkin vääntää jarruletkua ja tehdä muuten tonne tilaa lisää. Niin. En mä sitä viittinyt tulipeltiä kumminkaan alkaa moukaroimaan sitten, niin mä tätä vaan tästä sitten kavensin. Ja sen takiahan tuo nyt sitten pettikin, kun mulla meni herpo tämän kanssa. Mä sitä itsesin varmaan 10 kertaa. Ja... Joo, no joo, eipä sen enempää. No joo, mutta tämmöstä nyt tähän väliin. Tää ei nyt mikään hirveän paha juttu, mutta auto nyt on vaparina sitten jonkun aikaa, että mä saan tän tästä kuntoon. Kun nyt ei oo aikaa, mutta alkaa värkkää, vaikka on näin hyvä keli. Tässä näin, niin no joo. Jatketaan tästä sitten pikkuhiljaa ja saa nähdä minkä verran tämä sitten ahtaa. Mä veikkaan, että se ahtaa aika miehekkäästi. Ja tässä oli semmonen, mitä mä tätä kerkisin vähän nyt säätämään viikolla sytystä, niin mun piti laittaa miinusta sytytysennakkoa. Oliko se -16 enimmillään, kun tässä on niin paljon puristuksia nyt, kun täällä on siis täällähän ei ole vakiokansipahvi, vaan täällä on 2 metallipahvia päällekkäin, metallikannen tiivistettä. Eikä tässä on niinku sandwich tavallaan. Eli kannentiivisteitä voi käyttää päällekkäinkin. Siis semmosia ei voi käyttää semmosia perus justi, mitä nyt pahviksi sanotaan, pahvitiivisteeksi. Niin. Mutta metallisia, niitä voi pistää päällekkäin. Mulla on tässä 2 nyt semmoista. Mulla on se, mikä mun vanhassa moottorissa oli, koska mun vanha moottori on tätä yhtä uudempi. Niin siinä on vakiona oli metallinen kansipahvi ja se kesti loistavasti. No, kun mä tähän... Siis mullahan tästä meni se 1 kansipahvi, tai mä vaihdoin silloin kerran sen niin kun se oli se vuoti se alkoi täältä vuotamaan jäähdytysnestettä. Tuolta noin niin. Ja se oli justiin kannen välistä. Eikä se vaan petti sieltä se kansipahvi. Näistä nyt se ei kestä se semmonen pahvi, mikä näissä on. Semmonen surkea, paksu. Se ei kestä juuri mitään. Niin. Nyt siinä on 2 metallista ja ei ole mitään ongelmaa. Mutta se nosti puristuksia niin kuin ihan pikkusen. Eikä ne 2 oli niin kuin...
2 semmoista päällekkäin, niin se oli jotain 1,2 milliäkö. Ja oliko se vakiotiiviste 1,6 milliä tai jotakin. Eikä siinä on jonkun verran nyt enemmän puristuksia. Ja nyt täällä on enemmän ahtoja kuin normaalisti, tai kuin ennen oli. Kun laittoi tänne remmiahtia, mikä ahtaa puolet enemmän ilmaa tuonne moottoriin, niin totta kai pitää sytytysennakkoista säätää myöhemmälle. Mun piti säätää sillä joku 10 astetta miinusta sillä Aisinin AMR 5-tasella. Ja tällä mun pitää säätää nyt se -16 jo, kun mä nyt sain niitä ahtoja vähän tai niinku ei ne ahdot puhunut enää niin pahasti nyt. Kun sai se hiina, tai sen uuden laitoin tuonne tosiaan sen ohjairulla uuden. Niin ei ahdot enää puhunut, mutta nyt ne putosi tämän takia sitten ne ahdot jo. Eikä tuonne tuolta repestä oikein kunnolla. Eikä se ole vuotanut varmaan kauankin aikaa tuolta jo, mutta nyt se petti lopullisesti. Mutta tämmöstä nyt tänään. Morjens.